Vuosi 2020 oli kipsihankkeen ensimmäinen toiminnallinen vuosi. Kipsiä levitettiin noin 9000 hehtaarille. 1500 hehtaarin osalta levitys siirtyi ensi vuodelle viljelykierron aikatauluhaasteiden tai sääolosuhteiden vuoksi. Taivassalon ja Vehmaan alueelle levitettiin kipsiä selvästi eniten suhteessa kipsikäsittelyyn soveltuvaan peltopinta-alaan. Kipsihankkeen ensimmäinen vuosi meni yli odotusten. Lähes 2500 peltolohkon kipsikäsittely oli melkoinen ponnistus, mutta palaute kentältä on ollut positiivista. Meriaura kuljetti kipsin laivoilla Siilinjärveltä Skogbyn ja Naantalin satamiin. Meriauran alihankkijat hoitivat kipsin maakuljetukset ja levityksen pelloille. Meille Meriaurassa kipsihanke on tärkeä yhteiskuntavastuullinen projekti. Ja kun tarjosimme kipsausta mahdollisimman edullisesti, pystytään määrärahan puitteissa kipsaamaan mahdollisimman suuri määrä peltohehtaareja. Kipsihankkeella voidaan saavuttaa 44 tonnia vuodessa fosforikuormituksen vähenemä 5 vuoden ajan, mikä on merkittävä osa HELCOMin asettamasta tavoitteesta. Me ProAgriassa olemme mukana kipsihankkeessa ja tarjoamme viljelijöille neuvontaa kipsille soveltuvien lohkojen valinnassa. Toivomme, että ensi keväänä pääsemme taas tapaamaan viljelijöitä kipsilevityksen merkeissä. Nähdään! Vuoden 2021 kipsihaku pyritään avaamaan maaliskuussa. Myös sulfaattimaat tulevat nyt haun piiriin.